Pitkäsateinen ja musta syystalvi. Ei kiitos. Tavoite oli lähteä joulun jälkeen etsimään talvea pohjoisemmasta ja ajatuksena oli mennä Isosyötteelle eli Suomen eteläisimmälle tunturille. Mutta matkan aikana kohtalo puuttui peliin ja tässä tarina siitä. No niin. Hello ja terveisiä Ylivieska Prisman parkkipaikalta. Oltiin tässä yötä. Nyt on siis uuden vuoden aatto. Tultiin tähän näin 9 jälkeen ehtoolla ja ajateltiin, että täytyy vetää unta kuulaan välillä. Ja jäätiin tähän yöksi sen, että ei ole mitään parkkirajoituksia. Tuossa oli toi Kärkkänen. Meidän piti alun perin mennä tuonne Kärkkäselle yöksi, mutta siellä oli oikein liikennevalot, että sinne parkkipaikalle ei saa mennä. Ja oli liikennevalot punaisella. Ilmeisesti ne ei sitten halua ketään sinne yöaikaan. 20 astetta oli pakkasta, kun ruvettiin nukkuun ja kyllä siellä lämmöt pysy. Lämmityslaite ei ollut ihan täysillä. Pikkasen oli pelivaraa vielä. Aamulla kun heräsin, niin 18 astetta oli lämmintä tuolla sisällä. Mutta kun dieselhitteri pöhöttää aika lailla täysillä. Täytyy mennä sisälle aamukaffeelle. Jatketaan tästä sitten matkaa. Aika rapia keli täällä nytkin on. Tervetuloa taas. Edelleen ollaan Ylivieskassa. Tossa kun viimeksi kuvasin, niin sen jälkeen on tapahtunut aika paljon. Matka ei ole jatkunut kyllä juuri lainkaan. Auto ei sitten lähtenytkään käymään. Ei inahtanutkaan. Pieni napsahdus vaan kuuluu, kun koitti startata ja siinä sitten jonkun aikaa räknäsin, että mitä sitten tarvitsisi tehdä. Ja no ensin koitin hommata jostain korjaamolle aikaa, että olisiko korjaamolla aikaa vaihtaa akkua. Olisi hinauttanut auton sinne korjaamolle ja joku vaihtaisi uuden akun siihen. Joo, ajattelin sillä laiskana ihmisenä ja vakuutusmaksujen maksajana ajattelin, että teenkin sillä lailla, että otan toi hinausauton vaan korjaamolle ja saa korjaamolla vaihtaa siihen uuden akun. No, siinä kun sitten soittelin vähän aikaa noita korjaamoita, niin eihän millään ollut aikaa uuden vuoden aattopäivälle yhdelläkään korjaamolla, ei edes akunvaihdolle. Sitten siinä oli onneksi Kärkkänen, oli siinä vähän matkan päässä. Ja ostin Kärkkäseltä uuden akun. Vaihdoin siihen akuun ja sama homma, ei mitään apua ollut uudesta akusta. Taas uudelleen soittokierros korjaamoille. Itse asiassa mä menin käymään sitten toinen Kärkkäsen siinä autokorjaamolla, kun siinä oli autohuolto siinä Kärkkäsellä myös, niin menin käymään siinä. Niin siellä sitten sovittiin, että hinataan auto siihen ja ne katsoo sitä sitten. Jos se vaikka sitten kun se saa lämpimään, kun oli 20 astetta pakkasta, niin jos sen saisi sitten lämpimään ja jos sen saisi vaikka koputeltua se starti jollain lailla pyörähtää ja niin päin pois, niin sitten mä soittelin hinausautoa. Hinausauto oli jossain Oulun ja Raahen välillä, kävi heittää vielä yhden lenkin. Sanoi, että vähintään 2 tuntia kestää, että hinausauto tulee sinne. Ei mitään. Sitä sitten mietittiin, että mitä seuraavaksi. No, sitten tarvii ruveta, kun tiedettiin, että todennäköisesti matka ei jatku siitä, niin Bookingista kämppä buukattiin sitten. Mä laskeskelin siinä silloin, kun oli uuden vuoden aatto. Uuden vuoden päivänä ei tehdä välttämättä mitään ja uuden vuoden aattonakaan ei ollut aikoja. Että aikaisintaan sitten niin kuin 2. päivä
olisi mahdollista saada johonkin se huoltoon, se auto korjaukseen. Niin 3 päiväksi otin bookingista sitä kämpä. Sitten toin siinä, kun se bookingin kämppä olisi saatu vasta 3. Niin siinä sitten oli vielä aikaa, että mitä sitten tehdään, että siinä on sitten koira ja kapsäkit ja kaiken näköistä mukana. Ja sitten loppujen lopuksi me mentiin sinne autolle takaisin. Mä pistin Webaston päälle, annoin sen pöhöttää 20 minuuttia ja siinä sitten koitin rynkyttää vähän autoa edestakaisin vaihde päällä. Ja sitten jostain kumman syystä niin auto starttasikin hyvin huonosti kylläkin vaivalloisesti. Ja just napsahti startti päälle ja just pyöritti. Sain auton käymään sitten ja soitin saman tien hinurille, että onko tulossa vai missä päin oot. Ja sain sen saman hinauskuskinkin kiinni ja se vaan totesi, että juu, että ei hän vie ihan hetkeen aikaan siellä, että peruttiin hinaus. Sitten kello rupesikin olleen sen verran jo, että meillä oli se ovikoodi sinne kämppään ja saatiin kamat heitettyä kämpille, koira ja kaikki kämpille. Niin tässä kävi vielä semmoinen, että me saatiin se huoltoaika sitten niin kuin tammikuun tokalle päivälle saatiin. Eli perjantaille saatiin iltapäivälle. Perjantaiksi pitäisi tulla uusi startti siihen, koska akua vaihtaminen ei auttanut. Niin uusi startti varmuuden vuosi katsotaan, että sillä sitten lähtisi trihaamaan. Ja siinä sitten sen jälkeen kun kamat ja ihmistä oli saatu sinne kämpille, niin sitten vaan autoa viemään sinne huoltopaikkaan. Auton mä jätin sinne huoltopaikan pihaan ja kävin siellä tiskille sitten vaan toteamassa, että se on auto on käynyt tuolla noin pihassa, että todennäköisesti ei lähde starttaamalla käymään, että kannattaa varmaan ajaa se nyt sisälle saman tien, että vaikka ne vasta perjantaina sitä kerkiäkin katsoa, niin se on siellä nyt sitten tallissa sisällä siihen saakka, että toivotaan, että perjantaina tulee uudet osat, uusi startti siihen ja toivotaan, että ei enää toista kertaa auto tee tuommoista samanlaista, että kyllä 20 asteen pakkassa vielä startti pitäisi pyöriä, varsinkin uudella lämpimällä akulla, minkä sieltä Kärkkäseltä kannoi. Mutta tämmönen. Nyt ollaan täällä Ylivieskassa, vietetään talvipäivää. Ei päästy isosyötteelle, ei päästy Rukalle. Kämppä on tosiaan 3 päiväksi täällä ja 3 päiväksi sen takia, koska se huoltoaika oli vasta perjantaina iltapäivällä, niin oltaisiin sitten jouduttu tyhjentämään kaikki kamat ja kaikki jonnekin taksiin tai jonnekin ja johonkin kauppakeskuksen kanssa, mennään ostoskärryjen kanssa, tavaroiden kanssa, niin ei olisi tullut yhtään mitään. Mutta toivottavasti perjantaina iltapäivä tulee kuntoon. Jos ei tule, niin meillä on vielä 1 päivä aikaa tässä sitten hommata kyytiä, että sitten saakin lähteä kotiin päin. Mulla ei ole aikaa olla täällä sitten enää pidempään, että lauantai-aamuna viimeistä kotiin jollain. Mutta nyt uuden vuoden päivän kävelyt Ylivieskassa ja K-Marketista hakee evästä. Täällä sitä ollaan nyt Ylivieskassa junaradalla. Tänne ei saada niin paljon lunta. Lähinnä siis tulin katsoa vaan tuota koskea, kun tässä on tämmöistä. Vähän niin kuin koskea olisi. En tiedä kuinka pitkältä tätä kävelyreittiä. Rupeako noin tekee vähän niin kuin patoja, pyydepatoja noin. En tiedä mikä vesistö toi jo. Ylivieskan asiantuntijat kertokoon, että mikä vesistö menee Ylivieskan läpi. Tossa on meidän kämppä tossa. Alakerran asunto. Yksiö, missä on oma sauna ja yksiö, missä on oma sauna. Ihan siistikuntoinen. Vähän vajaa satkunyö makso. Siinä on niinku pari sänkyä ja sitten vuodessohva, että sinne sopisi varmaan niinku 4 henkeä aika hyvin. Ja saunan lauteekki on sen kokoiset, että sinne sopisi just 4 henkeä. Jaa, nyt onkin sitten jo perjantai-päivä. Kello on jotain mitähän se mahtaisi olla, 11:30.
aurinko ei kauhean korkealle nouse. Tänään pitäisi ehkä saada sinne uusi starttimoottori sinne korjaamolle. Mä soittelen varmaan parin tunnin päästä, että tuleeko sitä vai ei. Ja jos ei sitä ole tullut ja auton saa käyntiin, se pitäisi olla siellä nyt ollut sisällä. Toissapäivänä me tultiin tänne Ylivieskaan, se pitäisi nyt olla ollut siellä sisällä. Ja jos se starttaa, niin me lähdetään sitten sillä vanhalla startilla veks täältä, että ei jäädä odotteleen sitä starttia tänne sitten, että tuleeko se ensi viikolla vai milloin, että nyt on oikeasti pakko lähteä tänään sitten menee. Että vähän ollut sillain, millaisen sanoisi, että ei ollut ihan semmonen reissu kuin ajatteli. Piti käydä tuolla Isosyötteellä ja Rukalla ja mutta kyllä toi kylmä ilma teki tepposet. Tai oikeastaan auto teki tepposet, että kyllä mun järjen mukaan niin 20 asteen pakkasauton pitäisi lähteä kyllä käyntiin. Taika ongelmahan ei ollut se, että auto ei lähtenyt käyntiin, vaan startti ei lähtenyt pyörimään. Että autohan olisi varmaan lähtenytkin käyntiin, jos startti olisi yrittänyt pyörittää, mutta ei. Niin tässä on nyt sillä vähän ollut, kun on ollut toi koira mukana. Se ei pärjää täällä pihalla niin kuin oikeastaan montaa minuuttia. Se rupeaa jalkojensa nostelemaan ja sit se ei ole tottunut käyttää mitään töppösiä jaloissa, niin ei voi oikein koiran kanssa heittää mitään lenkkiä ja sitten ei viitti kauhean pitkäksi aikaa jättää koiraa tonne majoituspaikkaan yksinänsä ja tässä on ollut monennäköistä semmoista säätöä, että sitten jos tosiaan kun auto jäi sinne, niin onneksi siinä nyt oli Prisma ja Kärkkänen, mihin pääsi sisälle silloin keskiviikkona, kun tää saaga alkoi. Niin toi vähän sillai turhan paljon muuttujia, että pitäisi saada koira pidettyä lämpimänä ja ihmistä pidettyä lämpimänä, että tällä eikö nyt aattelee tätä, että jos täällä on nyt se 20 astetta pakkasta, niin kyllä mä paljon mieluummin olisin jossain semmoista samassa, missä olisi 20 astetta lämmintä. Moni asia olisi paljon helpompaa silloin. Mutta on vähän karu keli kyllä tämmöiseen hengailuun. Vaikka toi kämppä onkin jo tuossa aika keskustassa, niin ei tuossa keskustassa nyt hirveästi mitään hengailupaikkoja. Että aika paljon se on mennyt sitten tää aika siihen, että istua möllötetään kämpillä ja katsotaan telkkaria ja räplätään puhelinta. Olisi voinut jotain muutakin keksiä kyllä. Tää menee nyt tällä. Toivottavasti saadaan auto kuntoon tänään. Ja jos ei saada autoa kuntoon, niin toivottavasti saadaan se jollain konstin käymään. Että joka tapauksessa tänään lähdetään. Tänään perjantaina. Huomenna olisi sitten vähän niin kuin muuta ohjelmaa jo, että huomiselle päivälle on varattuna kyllä muutakin. Täytyy tehdä tuohon loppuun sitten vähän vielä yhteenvetoa, että mitä tää kaikki ihana toi... Mikä tuolla menee? Mikä tuolla? Tuolla noin. Ei se on joku tirppa vaan. Täytyy sitten videon loppuun tehdä vaikka vähän yhteenvetoa, että mitä tää kaikki ihanuus tuli maksamaan. Että tähän nyt ainakin uusi akku. Se nyt olisi mennyt muutenkin vaihtoon. Se näytti alkuperäiseltä. Startin vaihto. Tää majoitus. Sitten, että kun täällä on joutunut taksilla kulkeen nyt sieltä korjaamolta tänne ja sitten täältä sinne korjaamolle, niin taksimatkat ja tommoset, niin kyllä siitä vaan kuluja tulee, että sitten päälle polttoainekulut, niin en mä usko, että tonnilla tästä reissusta selvittiin. Mutta elämä on. Täytyy katsoa nyt millä täältä tullaan pois. Joutuuko ottaa junan sitten? No, toivottavasti ei. Pakko on lähteä kävelemään tuolta kämpiltä, että siinä on pari päivää oltu nyt vaan ihmettelemässä. Niin sen verran piti sanoa vielä tuosta autosta, että mähän ostin se toissa syksynä. Eli se on mulla niin kuin yhden talven nyt ollut ja viime talvenahan ei ollut tuolla Pirkan maaseudulla mitään kovia pakkasia kertaakaan, että ei tainnut kertaakaan käydä 20 edes lähelläkään. Taisi olla varmaan 10 astetta maksimissaan pakkasta sillä, että mä olin tuolla Pakula liikenteessä, niin oli vähän sillä lailla tietenkin tuollainen soitellen sotaan, kun ei ollut sillä lailla vielä kokemusta siitä, että millainen toi lähtee
kylmänä käyntiin. Mut it is what it is. Oho, tästähän sais hyvän thumbnailin tonne YouTubeen, kun räkäjarrut on mennyt kuuraa. Kyllä. No kappas. Päästiin kotiin. Eli nyt on lauantai-aamu. Lauantai-päivä. Ja kuten näkyy, niin tännekin on tullut talvi sillä väliin. Tänne etelään Pirkanmaalle. Mutta hei, tähän tulee vielä pienet loppuhöpinät. Kiitos kun katsoit video. Toivon hartaasti, että myöskin tilaat kanavalle on tulossa monennäköistä videoa, hypetä ja kaikkea tätä. Tykkää, kommentoi, jne. Mutta tosiaan oli vähän semmonen raakille tää video, että mukana oli droneja ja kaiken näköistä ja oli tavoite kuvata hienoa kuvaa ja höpö. Kyllä se tollain, kun tulee tommonen tekninen murhe tulee, niin kyllä se niin kuin se ja sitten, että kun sen selvittämiseen menee niin kuin suurin piirtein kaikki energia ja asioiden hoitamiseen, niin ei sitä sitten se kuvaaminen paljon siinä kohtaa kiinnosta, että tommonen 20 asteen pakkasessa puuhastelu, niin olisihan siinä tietenkin show-hengessä voinut koittaa jotain itse tehdä enemmänkin kuin vaihtaa se akku. Ja kyllähän se siis käyntiähän se loppuviimeksi lähtikin, ettei siinä nyt eilen ehtoolla illalla lähdettiin Ylivieskasta 6 aikoihin. Oltiin kotona 12 aikoihin. Niin se oli semmonen reissu. Aika erilainen uuden vuoden reissu, mitä ajattelin. Ajattelin, että olisi voinut päästä vaikka eka kertaa rinteeseen. Nyt ei ollut semmoista mahdollisuutta. En ole laskenut, mitä kaikkea tämä tuli maksamaan tää, mutta siitä sitten ynnäilee. Toi majoitus oli 300, akku oli 200, uusi startti vaihtoineen 350, taksit korjaamolle ja majapaikalla välillä ne oli yhteensä 40, sitten polttoainekulut parisataa euroa, niin eikö me ruveta lähellä tonnia olleen siinä, että se oli semmoinen uuden vuoden reissu, että hei, tonnin se maksoi, mutta pääsipä Ylivieskaan rivitalokämppään sitten hengaamaan uuden vuoden yli. Sillä ei vielä semisti pelko perseessä, että tuleeko auto edes kuntoon sillä välin, mutta hyvä näin. Kyllä ainakin nyt auto tuntuu starttaava. En ole sitä nyt kokeillut tällä kylmällä ilmalla. Ja nyt se on tuossa yön yli levännyt auto, että starttaako se vielä yhtä kiukkuseen mitä eilen, mutta on siellä kuitenkin uusi akku ja uusi startti, että jos ei sillä tullut kuntoon, niin sitten vikaa jossain muualla. Mut, hei, tää oli tämmönen. Nähdään ensi kerralla. Toivottavasti jaksoit katsoa videon loppuun. Pistä peukkua, tilaa kanava, hypetä ja kommentoi, onko sulla ikinä ollut mitään tämmöisiä vastaavia ihanuuksia reissussa, että odotukset on kovat ja sitten ne haaveet vaan kaatuu. Ei mitään. Leukarintaa ja kohti uusia pettymyksiä. Morjes.